Moikka! Mun nimi on Saaka Kervinen. Oon syntynyt 5.5.2009 ja tää on mun näyttökoevideo Madetojan musiikkilukioon. Mä harrastan pesäpalloa ja muutenkin tykkään vapaa-ajalla urheilla ja kirjoittaa esimerkiksi runoja ja biisisanotuksia. Ja musiikki itsessään on aina ollut tosi iso osa mun elämää niin kuin ihan lapsuudesta asti, että meillä perheessä kuunnellaan paljon musiikkia tosi monesta eri genrestä, niin siitä on tarttunut myös se, että on niinku tosi laaja musamaku. Ja niin, Madikseen mä halusin hakea ehkä osaksi myös sen takia, että mä en oo aikaisemmin uskaltanut esimerkiksi hakea musiikkiluokalle, vaikka mä oon ollut tosi kiinnostunut musiikista niin kuin silloinkin ja oon nyttenkin kiinnostunut ja se on totta kai niin kuin se suurin osa, miksi mä niin kuin halusin hakea Madikseen. Ja sit mä kans uskon, että se antaa hyvät eväät mun tulevaisuuteen. Ja mä löytäisin sieltä niin kuin just porukkaa, jolla on samanlaiset kiinnostuksen kohteet. Ja just semmosia ihmisiä, jotka on niin kuin samanhenkisiä. Että semmosia on ollut ehkä vähän vaikeampi löytää normiluokalta, koska on itse just vähän enemmän semmonen niinku, musikaalinen vai miten nyt sanokaan. Ja niin, en oo ollut missään niinku musiikkiopetuksessa, että en oo käynyt soittotunnilla tai tälleen, että suurin osa mitä mä osaan ja tiedän, niin on itse opeteltua. Ja niin, musiikin tunneilta on totta kai tarttunut sitten myös mukaan kaikkeen, mutta suurin osa itse opeteltua. Ja siinä musta. Nyt mä laulan ekaan säkeen kappaleesta Taivas on sininen ja valkoinen. Taivas on sininen ja valkoinen ja tähtösiä täynnä. Taivas on sininen ja valkoinen ja tähtösiä täynnä. Niin on nuori sydämeni ajatuksia täynnä. Niin on nuori sydämeni ajatuksia täynnä. Se oli siinä. Ja nyt mä soitan akustisella kitaralla Morbid Angelin kappaleen Desolate Ways pikkasen lyhennettynä. Se oli siinä. Kiitos.